Hyvät Eölin oppilaat, tänään juhlistamme kulttuuripäivää, jossa Eölissä julistetaan monikulttuurisuutta. Aplodit. On tärkeää muistaa, että kulttuurin ilmaiseminen ei ole itsestään selvä asia, ja meidän pitäisi olla kiitollisia siitä, että saamme elää ja harjoittaa omaa kulttuuriamme. Haluan nyt antaa esimerkin, miksi kulttuurin arvostaminen on tärkeää. Suomalaistaminen on ilmiö, missä Suomen alkuperäiskansalaisia, saamelaisia, toisen maailmansodan jälkeen yritettiin suomalaistaa. Suomen itsenäistyössä saamelaisia pidettiin alempiarvoisena kansana, joka vain haihtuisi ajoittain pois, jos suomalaistamisprosessia tehtäisiin tarpeeksi. Suomalaistamisuudessa prosessina saamen kieltä yritettiin kieltää kansakouluista ja sisätiloissa oppilaistuisten sisätiloissa näyttää esimerkkinä siitä, kuinka omaa kieltään ja kulttuuria pitäisi hävetä. Vuoteen 1960 asti yritettiin tehdä kallon mittaustutkimuksia saamelaisille, jotta voitaisiin löytää joku syy hävittää saamelainen kulttuuri ja kohdella heitä alempiarvoisina. Yleinen rasismi aiheutti monelle saamelaiselle häpeää ja saa heidät luopumaan kulttuurista. Minun isoäitini oli yksi näistä saamelaisista, joka koki helpommaksi hylätä oman kulttuurinsa, jotta eläminen olisi halvompaa. On surullista ajatella, kuinka paljon monet saamelaiset ovat kärsineet identiteetin menetyksestä ja kuinka paljon minä olen jäänyt paitsi omasta kulttuurillisesta historiastani. Ainoastaan siksi, koska yhteiskunta ei ollut valmis hyväksymään isoäitiäni sellaisena kuin hän on. Historia osoittaa, että kulttuurin harjoittaminen ei ole itsestäänselvyys. Meidän pitää olla kiitollisia siitä, että voimme tuoda esilleemme itseämme ja omaa kulttuuriamme. Toivon, että jokainen Eölin opiskelija pystyy tuomaan esilleen oman kulttuurin rikkauttaan nyt ja tulevaisuudessa. Rakastakaa itseänne ja juhlistetaan kulttuurien merkitystä yhdessä. Kiitos!